Watch out guys, we got a badass over here. Se on The Reponen tässä päivä ja mä löysin, siis en löytänyt vaan mä ostin uuden auton. Jos te usko niin kattokaa. Tää on tosiaan, siinä on koffilaatikko ja siellä on varapyörät, kaikki käytiin just ostaa tää. Mä vähän muokkaan tätä, niin tästä tulee paljon paremmin. Mä otan mun tulitikut täältä, he päästään lähtemään, mutta nähdään. Noniin, moi! Morjesta vaan, se on The Reponen tässä päivällä. Olin täällä pesemässä paskisia käsiä, niin pyörästä. Vittu tuolla. Miten mä tulin ajatellen? Mitä vittua? Mitä helvettiä täällä tehdään? No, sit mä rupesin pesää käsiä, niin kattokas mitä käy. Tuli laittua saippua, niin vittu sitä on vaan lentää. Että tää on vähän mahdotonta, mutta kyllähän suunnittelua täältä Leppävaaran yhdestä. Ei mitään, rikos avaa, että oli ollut täällä. Mitä yhteistä on foliopullolla, putken avaajalla ja tyhjällä Pepsi Max -purkilla? Ei mitään, mutta me tehdään niistä putkireskapommi. Noniin. Siinä on siinä on Mr. SG perseestä, ei kun siis täältä Leppävaarasta ja nyt me tehdään tällainen pommi. Mä oon juonut just on 1,5 litraa Pepsi Maxia, yksi vaikka siinä on sokerit, siinä on vitusti kofeiinia, mä pärjäsen vaikka mä oon poljustelua ajassa, mut sillä on mitään väliä, kun sit me tehdään putkireskapomia. Puhutais varmaan niitä alkaa se tekeminen, mut mä haluan nyt hetki selostaa tässä, niin okei, no niin nyt mennään tähän näin, sit no niin nyt tehdään pommi. Juoni, minä poika juon, minä tykkään juoda Pepsiä. Ei vielä, mutta kohta suunnitellaan lähtölaukaisun tätä kuvauspaikkaa, että pistäisimmekö tähän komeelle rannalle, mutta ei se näy sitten, me vaan näkyy tää tuohon. Mä kuvaan ite mun omis käsissä. Ei, mä kyllä vittu kuvaa, mä kyllä vittu kuvaa. Okei, nyt kaadetaan tota paskaa tonne pulloon, pillun pulloon, siellä on nyt ton verran tota folioa. Ja mä kuvaankin emme mitään vitun laskupaikkaa, mut no niin, nyt lähtee, kaadetaan vähän tota putkenraiskaa ja tonne pulloa pilluun, niin sit mä jatkan kuvaamista. Mä jään vähän vähemmäs kuin toi Japser, jos ei halua. No niin, putkiräske-pommi on vähän kesken, kun tein jotain. Okei, lähdetään. Okei, minä ja Jasper painetaan vittu. Mode. Juostaa karkuun, saatana. Nyt mennään. Kun on niin iso pamahdus, että pitää juosta nopeasti karkuun. Tänne tulee kohta posliinit ja kaikkea. Kaiku ihan vittu kauasta ääni, mutta oli kyllä kaunista. Mennään pesä käydä tännekin muualle. Se on The Reponen ja minä kuittaan ja kiitän ja miten vitus. Moro.